Mutta jos sä oot vaikka ensimmäistä kertaa mun kanavalla, niin mä nopeasti näytän, että mitä kaikki juttuja, askartelujuttuja mä oon tehnyt viimeisen vuoden sisällä. Eilen mä siis taas askartelin ja mä tein käsikoruja. Antti yritti arvaa, että mistä mä oon tehnyt nää, mut se ei arvannut. Arvaatteks te, että missä ihmeestä mä oon tehnyt nää käsikorut? Näitä voi tehdä minkä värisiä haluu, minkä levyisiä haluu, miten paljon haluaa. Ja nää on tosi helppo tehdä. Kerron teille nyt, että mitä sä tarvitset käsikorun tekemiseen. Sakset. Mutta nämä meidän sakset oli sitten liian tylsät, niin mä otin vielä veitsen avuksi. Ja jos te käytätte veitseä, niin olkaa just varovaisia, ettei mene sormet poikki. Sitten käytin silitysrautaa ja olkaa varovaisia, ettei sormet pala. Sitten mä käytin pulloa ja lopuksi vielä kynsilakkoja. Tämmöiset tarvikkeet. Ja niillä sä saat tehtyä käsikorut. Mennään nyt katsomaan, että miten tommoset käsikorut tehdään. Oli tosi helppo tehdä nämä. Kertokaa mitä tykkäsitte tästä videosta ja aikooko joku taas koittaa tehdä tällaisia. Olkaa sitten varovaisia, ettei sormet palaa eikä mene sormet poikki. Mutta hei, nyt mun on pakko kertoa teille yksi juttu. Aina lopussa mä annan lentosuukon tosi monessa videossa, niin mä vasta älysin, että lentosuukko kuuluisi antaa silleen, että kun tekee tälleen, niin sitten tää puhaltaa, että se tulee. Mutta mä oon tehnyt vaan näin. Mutta se kuuluisi tähän näin.